Okidoki! Tänään meillä onkin sitten käsittelyssä aika hyvä filmi, nimittäin Shaun of the Dead vuotta 2004 ja ohjaajahan on tietysti Edgar Wright. Ja tää on varmaan leffa, minkä moni teistä on siellä kotipuolessa nähnyt. Ja nyt katsottiin se uudestaan Apassin kanssa tältä uunituorelta Universalin julkaisemalta 20-vuotisjuhlajulkaisusta sitten, joka tuli sitten viime vuonna, tuli ihan joulukuussa ja nyt se vihdoin saapui tänne sitten. Tämmönen Steelbook. Niin, siis 4K Steelbook. 4K Steelbook ja tämähän oli sillä lailla, että se on aikaisemmin julkaistu siis 4K:na. Se on semmonen, onko se semmoisessa paketissa, missä on ne muukin Shaun of the Dead, tai siis tää Cornetto-trilogia, missä on Hot Fuzz ja tää, niin, mutta siis siinä se on ilmeisesti se on ollut sillain, se on aika varhainen 4K ja se on ilmeisesti upscale, eli se on niinku, tiedätkö, Blu-raysta niinku skaalattu ylemmäs. Okei. Mutta siis tässä ne meni oikein kunnolla, se Edgar Wright oli sanonut, että tehdään se kunnolla, että 20-vuotis juhla edition ja nyt niinku restauroidaan se kunnolla ja vittu, näytti hyvä. Kyllä se jumalauta, se ekat kuvat tuli. Joo. Nyt ollaan niinku silleen niinku puhutaan jopa 4K elokuvista, jopa todella hyvää kuvanlaatu, että Joo, ja siis me ei olla mitään niinku markkinamiehiä, siis me ei saada mitään sponsoreita eikä mitään, mutta niinku siis se mitä me ollaan tässä katsottu näitä 4K:ta. Joo. Kyllä tää täytyy sanoa, että ihan vilpittömästi niinku parhaimmasta päästä mitä. Joo, siis se oli heti alusta, heti alkuteksti kun ne lähti. Joo, niin, ihan niinku, juu, vittu niin kirkkaat ja hienot värit ja oli semmoinen tasapainoinen kuva, että niinku kaikki näytti tosi hyvältä. Joo, ja Dolby Vision ja Dolby Atmos löytyy, että kaikki viimeisimmät herkut. Mutta mennään nyt ehkä vähän asioiden edelleen ja selitetään nyt elokuva sitten. Niin, siis Shaun on semmoinen pikkuluuseri, joka kaveraa sellaisen pilvipään kanssa, Edin kanssa. Ja Shaunilla menee huonosti tyttöystävänsä kanssa ja ero tulossa ja samalla sitten radiossa ja TV:ssä yritetään viestittää, että siellä on jotain ihmeellistä kaupungilla tapahtumassa, että porukka hyökkää toistensa kimppuun ja sun muuta, mutta näitä kaksikkoahan ei tää asiaa koske kauheasti. Joo. Ja sitten samalla se yrittää sitten tyttöystävänsä kanssa vähän niin kuin asioita saada kuntoon, mutta ne päättääkin, että menee vetään kunnon perseet siinä ja seuraavana aamulla kauas hän on sitten valloillaan kaupungissa. Joo, eli zombie-epidemia on alkanut ja sitten tämä on niin tämmöinen selviytymistarina sitten keskellä kaikkea näitä tämmöisiä hitaasti huojuvia zombeja. Ja tämä niin ottaa kuvastua George A. Romeron zombifilmeistä tosi paljon ja niin teki tästä hirveän leikkisän version sitten. Ja tämähän on tosiaan tosi paljon niin tätä samaa huumoria tässä tämän saman porukan, eli siis Nick Frost ohjaaja ja sitten on Simon Pegg ja sitten toi... Ei kun siis Edgar Wright ohjaaja. Mitä mä tarkoitan? Siis Edgar Wright ohjaaja ja sitten Simon Pegg. Ja Nick Frost. Joo, että se kolmikko, joka on tämänkin takana ollut sitten, niin, se on niin kuin samaa tyyliä tästä TV-sarjasta tuonut tähän niin kuin heidän... Niin se Spaced, niin. Eli se avaruuden tuntua. Mä oon tehnyt siitä muuten haastattelun. Joo, niin oli. Joo. Eli jos Ville jaksaa laittaa tänne alapuolelle sen linkin, niin käykää katsomassa. Yeah. Mutta kyllä tässä, jos on space-fani, tilan tuntuva fani, niin on kuin kotonaan tässä leffassa. Tässä on samaa tämmöistä huumoria, tämmöistä hyvin brittiläistä huumoria, mutta myös semmoista vähän niin kuin semmoista... mun mielestä aika omintakeista. Että mä en tiedä, että mun mielestä kukaan porukka ei tee samanlaista huumoria kuin tässä. Ei. Niin. Joo, ja siis tossa on vähän semmoinen räävittömän ja sitten vähän jopa vakavan asian kanssa. Siinä välimaastossa mennään, mutta se räävittömyys on ihan saatana hauskaa tässä. Joo. Semmoinen kielenkäyttö on vittu törkeetä. Joo, ja siis tässähän oli tämä 20-vuotishaastattelu, mikä katsottiin tuossa, niin siinä ne sanoo, että Simon Pegg ja sitten toi Edgar Wright, niin ne oli kummakin oli isoja Dawn of the Dead-faneja. Ja kyllä tässä näkee sen, että tässä on samoja. Ja siis semmoinen, sanotaan rakkaus genreen on kyllä hallinnassa. Että tässä, paitsi että tässä on Romeron viittauksia, niin on kyllä Fulcinkin viittauksia ja Braindeadtiin. Niin, siis kaikki zompparileffat käydään läpi. Ja on tässä kyllä muihinkin leffoihin viittauksia, muun muassa Kauriin metsästäjät viitataan sillä huivilla, mikä sillä
minkä se laittaa päähän. Niin siellä lopussa sitten. Joo. Joo, ja siis tästä jotenkin näkee siis sellainen, että tällä niin nuoret elokuvan tekijät on niin kuin tekemässä niin kuin semmoista niin kuin, leffaa, mikä haluaa niin kuin breikata sille. Tämä on niin kuin, mun mielestä kaikki tuntuu niin kuin antavansa ihan niin kuin, 100%, 110% tähän kyllä. Joo, ja sitten se oli hauska siinä dokkarissa tosiaan, että piti vakuutella tuotantoyhtiöitä niin paljon, että nehän syyliin ajoi jo ovelta ulos. Yksi oli vaan selailu vaan sivuja, emme tehdä tätä. Niin, ei me tehdä, ei tämä oikein meidän juttu, ei tämä toimi. Ja sitten astui Simon Pegg ja sitten Nick Frost astui kuvioihin vahvasti mukaan, eli niiden kaveruus, että nämä on ollut niin kuin kämppiksi ollut niin kuin teinivuosilta lähtien, että niiden se kemiaa ja niiden se yhteinen hauskuus, tai että miten hauskoja ne on yhdessä, kun ne keskustelee toisilleen, niin ne sitten laitettiin vähän niin kuin vakuuttamaan nämä studion pomot ja läpi meni ja pojat pääsi tekemään leffaa. 4 miljoonaa puntaa maksu. Joo, ja siinä ei ole mitään tietoa siitä, että tämä edes tulee niin kuin muissa maissa elokuviin. Että tarkoitus oli Working Titlein kanssa se tuotantoyhtiö, että tehdään brittiläinen elokuva. Mutta sitten ihmeen kaupalla sitten niin kuin tämä Universal innostui siitä. Voisiko tässä olla takana sitä niin kuin orastavaa zombibuumia, koska oli tullut 28 Days Later. Oli tullut 2002. Joo, ja sitten niillä oli myös tulossa Dawn of the Dead. Nämähän tuli melkein samaan aikaan, siis ton Dawn of the Dead remakein kanssa, tää Shaun of the Dead ja Dawn of the Dead. Ja sitten Land of the Dead oli tekeillä kanssa. Joo, mutta siis se tuli vasta seuraavan. Mutta niinku, olisiko ne jotenkin silleen niinku haistellut, että niinku, ne haluaa niinku sen Dawn of the Deadin niinku kaveriksi, niinku tämmöisen sitten komedia-elokuvan. Ja voihan sanoa niin, että toi Shaun of the Dead ja sitten se Jack Snyderin Dawn of the Dead ja Land of the Dead myös osaltaan, niin tavallaan niin kuin loi tämmöisen niin uuden zombie-genren. Joo, uusi zombien tuleminen ja siis voi vittu, silloin me saatiin kyllä aika paljon paskoja leffoja sen johdosta sitten, että joo, mutta niitä sanotaan näin, että niinku se, että mitä niitä oli 28 päivää myöhemmin ja Dawn of the Dead, niin nähän esitteli meille nämä vitun juoksevat zombiet ja mitäs nämä sanoi, että nämä oli vetänyt energiajuomia zombiet. Niin, miten Simon Pegg kuvaili sitä. Zombiet, jotka on vetänyt energiajuomia. Niin. Joo, mutta niinku, siis tavallaan niinku loi uudelleen nahkan tälle genrelle sitten ja sitten tuli niinku, varmasti niinku, kymmeniä niinku zombi. Ja siis niinku toinen mä en enää edes. Mä putosin kanssa. Ja loppunut into. Joo, ja Land of the Deadin jälkeen voi sanoa, että multa loppui zombien innostus. Tuntuu vähän siltä, että niinku, tiedätkö, että aina joka viikko oli aina uusi zombie-elokuva silloin niinku justiin tyyliin niinku 2000-luvun puolivälissä siinä, tai loppua kohti ainakin, niin aina joo, ja sitten oli se World War Z sun muuta, niin se mun mielestä niinku oli niinku. Joo, se tuli vähän myöhemmin. Niin. Se tuli vähän myöhemmin, mutta siinähän alettiin jo CGI-llä tekemään zombareita ja se niinku, ja samoin kuin oli tää, mikäs tää Will Smithin. Joo, toi I Am Legend. Joo. Vittu, siis mä oon vittu siitä tehnyt kanssa arvosta, siis vittu se on. Se on huono. Se on kyllä perseestä. Mutta niin kun, voisiko sanoa niitä se I Am Legend ja sitten tää World War Z, sitten Shaun of the Dead ja sitten oikeastaan mä en edes laske Shaun of the Deadia, mutta niin kun lasketaan Land of the Dead ja sitten toi Jack Snyderin Dawn of the Dead, niin voisiko ne olla tämmöistä oikein ison budjetin zombie-elokuvat? Tuleeko sulla jotain muuta mieleen? Ei kyllä tuu. Joo, mutta niin kyllä tämä oli. Siis periaatteessa se Romeron Survival of Death, mutta sehän tuli, se oli taas niin pienen budjetin. Ei ne ole. Mä kyllä halusin nähdä uudestaan se Diary of the Dead ja Survival. Ne oli mun mielestä ihan sikapaskoja. Mulla löytyi kumpikin Blu-rayna. Ai jaha, pitäisikö mun paskasaamu? Katsotaan vaan. Etikö se Diary of the Dead? Siis vittu, ihan järjetöntä paskaa. Siis found footage. Joo, voi vittu. Ja Romeron tekemään vielä. Joo, ei voi niinku ymmärtää kyllä. Mutta okei, hei, palataan Shaun of the Deadiin. Niin, siis tää on elokuva, mikä on, siis mä oon nähnyt monta kertaa tää. Mä näin tän joskus ihan tuoreeltaan silloin, kun tää ei ollut vielä edes
Mun mielestä, mä en edes muista, tuliko tää elokuviin. Ei tullut. Ei mun ja se, mielestäkään. mä näin sen silleen, että sä tulit sanomaan, että hei, täällä oli semmoinen zompparileffa ja sä olit imuttanut sen. Joo, oli ladannut jossain. Ja sit mä katoin sen, että olipas vitu hyvä, kyllä mä tämän hoidan niin kuin itselleen. Ja sitten kun se tuli DVD:nä, mä ostin sen melkein, mä muistan, että mä ostin sen melkein saman tien. Mutta toi justiin oli se, että sitä aikaa niin ei ollut mitään suoratoistoa. Ja siis ei ollut mitään tietoa, tuleeko tää Suomeen, tiedätkö? Ei ollut mitään tietoa, koska semmonen tulee. Koska leffoihin ei tuu, niin siihen aikaan se oli kuitenkin niin, että leffateatterista melkein meni se 1-2 vuotta ennen kuin se tuli sitten fyysisenä julkaisuna ulos. Että se oli sitä aikaa. Just näin. Mutta okei, mä en muista, että mä oon suositellut sitä, mutta niinku, voi olla ihan hyvin. Mä en muista, että mä latasin sen just jostain ja sitten katsoin se, että oho, tää olikin muuten aika hyvä. Ja siis semmonen, että mistä kannattaa puhua, koska siitä lähtien siis on tykännyt tästä. Tää soljuu hyvin eteenpäin. Ja ihan vitu hyvä leffa. Se soljuu tosi hyvin eteenpäin ja siis hyvää huumoria ja siis hyvää tätä kemiaa kyllä. Ja jotenkin tää tuntuu hirveästi sillä niinku hirveä, miten se sanoo, sellainen effortlessiltä tää, niinku, että miten tää tekee nämä kaikki. Vaikka mä voin kuvitella, että niin kuin toi Edgar Wrightikin sanoo, että niinku ihan vitun pienellä budjetilla tehty. Kyllä. Sitä on todellakin venytetty. Kaikkea tässä niinku on venytetty. Ja mutta niinku sen näkee, että heillä on ollut tosi hauskaa kuitenkin tehdessä tätä. Joo, ja sitten iloinen yllätys just tää Simon Pegin, että on löytänyt tämän kautta sen, että se on vitun loistava näyttelijä, helvetin loistava koomikko näin. Että nyt se on vasta alkamassa saamaan sitä, mitä hänelle kuuluu. Ja just näin, että niinku, tämähän oli tiketti niinku, sit myös Nick Frostille sitten tuonne Hollywood-elokuviin. Mitähän kaikkea sinne on tehnyt? Se on se Baby Driver. Ei, siis Wright. Edgar Wright. Saanko mä taas? Nick Frost. Oi vittu. Okei. Edgar Wrightia tarkoitin tekemään, mutta siis Baby Driver, mitä? Scott Pilgrim Against the World. Mä en ole muuten nähnyt kumpaakaan noista. Silloin jotain dokkareita oli tehnyt. Mutta se ja nyt oli se joku One Night in Soho vai niin, mikä? Sitäkään en ole nähnyt. Joo, on paljon ollut semmoista, mitä pitäisi katsoa kyllä, mutta niinku se Baby Driver on hyvä. Se on oikeasti hyvin kuvattu. Se on ja hyvä, helvetin hyvä soundtrack. Ja, siis ja siinä on hyvä korea ja semmoisia yllätyksellisiä kohtauksia. Suosittelen. Joo, okei, tarvii se katsoa. Mutta tosiaan Shaun of the Dead, mun mielestä virheetön tämmönen kauhukomedia. Tää on oikeastikin, siis vaikka tästä poistaisi kaikki komedian, niin tää on siltikin ihan hyvä filmi. Kyllä. Että niin kun, tää on jotenkin sellainen onnistuu kauhukomediassa sellainen niin kun, olen siinä niinku, tiedätkö, siinä rajalla, että se ei mene niinku kumpaakaan suuntaan. Tämä on sekä mun mielestä kauhuelokuva kuin taas komedia. Ja sitten tässä on oikeasti surullisia kohtauksia. Niin on, siis vittu, kun se pamauttaa sen äitensä, niin se on ihan vitun surullinen kohtaus. Tai sitten se, että kun se Nick Frostin se esittämä se Ed, sitä purraan. Mä olin ihan varma, että se kuolee siihen. Että mä nyt, että ei se saisi kuolla. Vittu, se oli hyvä tyyppi, niillä oli hyvä kaveruus, ei se saisi kuolla. Niin just, ja siis niinku kaikki vetää hyvin, mutta erityisesti Simon Pegg. Siis, sillä on niin laaja tämmöinen niinku näyttelijä, siis semmoinen repertuaari, semmoinen skaala tässä kaikessa, mitä se pystyy. Se on semmoinen, alkaa leffa, se on semmoinen tollo. Siis semmoinen niinku looseri, tiedätkö just niinku menettänyt tyttöystävänsä ja kaikki menee päin vittua. Ja se kasvu siitä, että hänestä tulee semmoinen itsevarma ja pystyy sitä porukkaa johtaa ja tämmöistä, niinku, että se on niin uskottava hahmo. Joo. Sittenhän sama porukka teki pari vuotta myöhemmin sitten, tuliko tämä 2008 vai mitä, mutta tuli tämä 2007. Joo, Hot Fuzz, mikä on niinku vähän niinku siinä missä tämä oli kunnianosoitus zombie-elokuville, niin tämä on niinku kyttäelokuville. Ihan ok, mutta ei yllä samoihin sfääreihin. Joo, mutta pitäisikö kertoa, mikä idea niillä oli alun alkaen? Joo, siis se piti tulla jatko-osa. Niin Shaun of the Deadille piti tulla jatko-osa From Dusk Till Dawn. Eli mihin ne menee niiden siihen vakkarikapakkaan ja sitten sinne porukka muuttuu vampyyreiksi. En tiedä miksi on jäänyt tehnyt. Vittu! Se kuulostaa hyvältä ilta. Mutta voihan se olla vähän siltä, jos ne on niinku, okei, meillä on tää idea, mutta me ei oikein keksitä tähän niinku sellaista järkevää. Kyllä mä olisin sen halunnut. Joo, ehdottomasti kyllä niinku. Ja sitten tuli, niin mitä sä oot mieltä tästä? Siis musta se on yliarvostettu. Se on niin kuin näistä se heikoin. Jos niistä kolmikosta puhutaan, niin ylivoimaisesti heikoin. Joo, niin mun mielestä siinä on hyviä juttuja, mutta kun taas World's End, mä oon nähnyt 3 kertaa sen, ja se on ollut joka kerta parempi
Kyllä. Mitä se on edellisenä kertana, mutta sä löydät koko ajan sitä jotain uutta. Joo. Ja nyt se alkaa olemaan se World Dance melkein yhtä hyvä kuin Sona. Joo, siis tää kannattaa kans ehdottomasti katsoa. No oikeesti, kyllä nämä kaikki kannattaa katsoa. Jos sulle vähänkin putoo toi juoppohuumori, niin tossa sitä kyllä vedetään. Joo. Sanotaan näin, että niinku, tämmöiset niinku lopetetaan ryyppääminen, ihmiset ne ei välttämättä ehkä ymmärrä sitä huumoria. Mä taas nauroin ihan vedet syössä. Mutta hei, kyllä näistä kiistatta mun mielestä näistä kolmesta, niin kyllä Shaun of the Dead on tää mun mielestä niinku se ihan kunkku. Vitun siisti kannettu. Joo, täytyy tätä vielä mainita. Tosi upea tää Steelbook. Tulee mieleen vähän tämmönen Creepshow tämmönen. Kyllä. Niitä kauhusarjiskansia tällä. Ja siis ihan täydellinen kuvanlaatu. Tätä ei voi painottaa liikaa. Joo, siis voin sanoa, että se oli niinku ehkä luontoisin. Yksi luonnollisimmista kuvista, mitä on nähnyt. Vähän niin kuin vittu niin kattoisi niin ihan niin kuin normaalisti. Siis, tää asettuu just siihen parhaimpaan aikaan. Niin siis leffa, joka on kuvattu 2000-luvun alkupäästä ja sitten se on vielä tehty filmille. Ja nyt ne on mahdollisimman viimeisen päälle säilytetyt ne filmit siinä. Niistä saadaan hyvä restaurointi. Mutta sitten muutama vuosi tästä eteenpäin, se alkaa menee siihen. Esimerkiksi tulee Kill Bill. Niin että se on tehty, se on editoitu ja viimeistelty kokonaan digitaalisesti. Siis 2K-kuvalla. Ja niistä ei ole edes välttämättä tehty semmoista filminegatiivia. Eli sen takia siinä on just se semmoinen about vähän reilu 15 vuotta sitä, ennen kuin tulee 4K-aika sitten. Että ei ole yksinkertaisesti leffasta, ei ole olemassa tämmöistä mistä saadaan kunnon tämmöinen superterävä piirtoversio. Mutta minä annan julkaisulle kyllä helposti 4,5 annetaan tälle. Ja kyllä mä leffalle annan 4,5. Mä annan 4 tähteä ja sitten julkaisulle kuvalaadulle 5. Joo. Eli itse leffalle 4, mutta kyllä mä sanon, että tää oli Crowin ohella. Joo. Se on vittu, viime vuonna se ei saatana, että oli hyvä kuva. Ja oikein miellyttävä katsoa, kun sä haluat katsoa, että onpas tää hyvän näköinen. Kyllä. Nyt oikein keskityt siihen. Pistän tuohon kuvauskenttään linkin sinne Amazoniin, mistä tämän pystyy tilaamaan sitten. Joo. Ja nyt hei, kerro meille, mitä sinä olet mieltä Shaun of the Deadistä tai näistä muistakin Cornetto-trilogian filmeistä. Ja se, miksi tätä sanotaan Cornetto-trilogiaksi, on tietysti se Jätski-tuutti, mikä näitä yhdistää kaikkia. Joo, ja niillä oli sitten ihan tarinakin siinä, että siinä oli se ensiltä ollut tämän Shaun of the Deadin ja niillä oli se Cornetto kun se oli. Saanut ilmasta jätskiä. Ja siellä on ilmasta jätskiä ja sitten ne ajateltiin, että hei vittu, tehdään sitä Cornetto-trilogia, että tehdään tuohon Hot Footsi tähän mukaan, me saadaan enemmän ilmasta jätskiä. Sitten ei ollutkaan enää jätskiä, voi vittu. Joo. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Pistä kommentteja. Nähdään seuraavassa videossa. Moro. Morjes.